missä kuopiolaiset nuoret puhuvat nuorten elämiin liittyvistä ja kiinnostavista aiheista. Tänään meidän aiheena on yläaste. Minä olen siis Miro, olen toisen asteen opiskelija ja kävin Hatsalan kuvisluokan. Minä olen Katariina, olen Neulamäen koulussa 9-luokalla. Ja mä olen Vilina, mä olen Kuopion Lysössä ja mä kävin Hatsalan kuvisluokan. Mä olen Oli, mä olen Steiner-koulun 7-luokalla. Millaista teillä oli se ilmapiiri siellä luokassa tai ylipäätänsä siellä koulussa? No, on se aikamoinen. Mä en ole ihan täysin varma. Meidän luokka oli jotenkin tosi sulkeutunut silleen, että oltiin kuvisluokkaan, me ei hirveästi otettu kontaktia muihin luokkiin, niin mä en ole ihan varma, että millainen yleisesti Hatsalassa oli silloin, mutta meillä oli tosi hyvä ilmapiiri. Mun mielestä meillä oli todella rauhallista ja kaikki tuli kaikkien kanssa toimeen. Koko koulussa aika villi, mutta sanottaisiko, että luokassa vähän rauhallisempaa. Meillä oli kans, kun itsekin siellä kuvisluokalla oli, niin oli just toi, että se oli tosi sulkeutunut. Ja kun kuvisluokalla on kuitenkin semmoinen vähän omanlainen maine, että jos et sä siellä oo, niin sitten hyvin usein ajatellaan, että ne on semmosia dorki-luusereita, jotka pukeutuu vaan musta ja niillä on lävistyksiä ja tatuointia ja hyi. Niin mutta meillä oli siis tosi hyvä ilmapiiri. Niin kuin siis ihan todella hyvä ilmapiiri siellä. Ja se on just siinä, että sekin riippuu niin paljon just luokista, että miten niin kuin kohdella. Että kyllähän mä muistan myös itsekin, että saatettiin käytävällä huudella, että emot. Ja hauskin oli, kun joku X-henkilö tuli sanomaan meitä juutalaisiksi. Oikeesti? Joo, oltiin menossa ruokajonoon. Hatsalaan oli silloin tullut sääntö, että ei saa mennä ruokailuun ilman opettajan niin kuin valvontaa, että opettajan pitää tuoda ruokailuun. Niin tässä tämä X-henkilö yritti päästä ruokailuun ilman, että hänellä oli oma ruokavuoro. Ja yritti päästä just sisään ja sitten meidän luokkalaisia on siinä takana ja yrittää niin kuin olla sillä opettajalle silleen, että hei, että me oltais tulossa syömään. Ja sitten hän vaan toteaa, että ei noita juutalaisia tarvitse päästä sisään. Se oli ihan huvittava hetki. Joo. Joo, meillä on kans ollut jonkin verran sitä, että kun ne hyke-tunnit on niinku tietyssä rakennuksessa, ja kun ne luokat on vielä sekoitettu sillä, että siellä on muitakin luokkia seassa, niin aina kun mentiin käytävältä, niin oli semmoiset kauheat kuiskuttelut, että tuolta ne tulee, kato! Ja se oli semmoinen, niinku, että mikä... En mä osaa sanoa. No. Veikkaan, että siinä on just se, että koska taide. Niin. Se tekee paljon. Mut onks teillä jotain samankaltaisia muistoja tai jotain parasta muistoa niiltä ajoilta? Tai ajalta? No, meidän luokka oli jossain, että oltiin tavallaan yksi ja sama perhe sillä, että esim. Meidän luokka näytteli siis koko koululle toi Aladdinin näytöksen. Et varmaan se on paras muisto. Se on cool. Niin sitten se oli ihanaa, kun siis sen esityksen jälkeen niin siis mua alettiin kutsua isäksi. Kun mä olin se kunkku niin sitten meidän luokkalaiset oli sillä että hei isä, voit sä tulla auttaa? Onko sulla samanlaista kokemusta? Muistan paljon, mutta se on sitten toinen tarina, että kehtaanko niitä sanoa. Muistojahan löytyy paljon, että olen muun muassa hypännyt biologian luokan ikkunasta talvella alas. Siinä oli jotain 1 miljoona senttiä lunta, että ei se ollut kovin pitkä pudotus tai tälleen, mutta opettaja ei ollut kovin mielissään. Että semmoista. Mullakin on monta hyvää muistoa tuolta ehdottomasti, kun se luokan ilmapiiri oli niin hyvä, että siellä oli kiva olla. Mut ehdoton lemppari on ehkä ysien tanssit ja ysien gaalakokon ylipäätänsä.
että mulla oli mun lapsuuden paras kaveri, joka on ollut mun paras kaveri 3. luokasta asti. Niin me tanssittiin, meillä oli tanssi semmonen niinku yhteinen asia, että niinku joka vuosi alakoulussa tehtiin niinku oma tanssi ja esitettiin se sit yhdessä kisassa. Niin sitten kun oli tää ysien tanssi, niin se oli semmonen komea päätös tälle meidän yhteiselle tanssiasialle, kun lähdettiin eri toisille asteille, niin se oli söpö. Ja sitten ylipäätänsä ysien kanssa oli tehty jokaisesta luokasta semmonen oma video kollaasi, jossa näkyy niitä eri muistoja, niin sekin oli niin ihana nähdä kaikkea niitä mukavia asioita, mitä silloin on tapahtunut. Tämä on tosi ihana. Se oli. En voi sanoa valitettavasti samaa. Siis oli ysien tanssit erittäin ihana asia, mutta ne Hatsalan pukuhuoneet, sinne tuli ihan hirveän kuuma. Et siellä oli kaikki ihmiset meidän puolipaniikissa yrittämässä laittaa hiuksia ja kaikkea, niin siellä oli ihan järkyttävän kuuma. Ja sitten kun oli vielä kesähelteet ulkona, niin ei oikein auttanut raitis ilmakaan. Huomasitteko te mitään semmosia NS-trendejä, mitä silloin olisi niinku ollut? On se sitten niinku luokan sisällä tai ylipäätänsä, mitä silloin oli? Meillä oli ainakin Popcat, oliko se niinku 8-9 luokalla? Et sitä niinku rummutettiin ihan vaikka opettaja sanoi, että niinku puhelin pois, niin silti oli se, joo, ota hetki. Meilläkin jossain vaiheessa kävi Popcat niin kuin nopeasti, mutta se tosi nopeasti kuoli. Mä en ole ihan varma, että mitä niin kuin yleisesti oli siinä koulussa, koska niin kuin sanoin, niin me oltiin todella hyvin ryhmäydytty ja ei oltu hirveästi tekemisissä muiden luokkien kanssa, mutta meidän kaveriporukka, se oli todella iso, varsinkin 9-luokan loppupuolella. Et siinä oli tyylin puolet siitä koko luokasta. Meillä asiat, jotka muistan parhaiten, niin on 1, 2, buckle my shoe, jota rallatettiin joka välkkä. Smurfikissa, jota piirrettiin seinille, ei saa kertoa opettajille. Piirrettiin vihkoon kauniisti. Juu. Tätä ei voi periaatteessa sanoa trendiksi, mutta meillä oli myös paljon niinku semmoista sisäpiirivitsiä myös niinku eri opettajista jo just silleen, että me kysyttiin esimerkiksi opettajien pesukonemerkkejä. Tosi niinku random kysymyksiä. Kyllä. Ja ehkä yksi, mikä muistaa todella hyvin, koska sitäkin tultiin taas rallatettua aina, niin on toi, että Monday left, niin broken Tuesday left. Sitäkin me tultiin tosi paljon rallateltua. Tääkään ei ole trendi, mutta meillä oli ainakin 5 kertaa, kun me otettiin mutakakkua kouluun. Kelpais. Haloo? Joo, siis musta tuntuu, että niinku meillä oli sillä niinku Neon Cat. Sillä kaikilla oli se, kaikki pelasi sitä ihan koko ajan. Ja sitten ne, mikä se nimi on se popit, tai se mitä niinku puhelimeen laitetaan se ympyräpidike. Ne. Joo, ehkä tiedän. Joo, mä en muista niiden nimiä, mut ne. Ja sitten se se joku semmonen peli. En muista senkään nimeä. Ja totta kai niinku monta kappaletta, mutta ei oo mitään hajua, että miten ne enää menee. Joo. No, mä kun oon vieläkin yläasteella, niin se on just farkut nilkoissa 6-7. Joo. Joka päivä valitettavasti. Kaikenlaista tämmöistä hullua. Joo. Perus brainrottia. Onko teillä sitten ollut jotain niin sanottua signature-peliä, mitä te olette pelannut yläasteen aikana ihan joka ikinen tunti, kun ei sais? Koska mä voin myöntää, että se on ollut papas freezeria. Mä en tiedä lasketaanko tätä, mutta yleensä ainakin matikan tunneilla oli yksi tietty oppilas, joka kysyi hyvin usein, että voidaanko pitää jumppakissatauko, koska YouTubessa, jos sä etit sieltä sanoilla jumppakissa, niin sieltä löytyy semmonen animoitu kissavideo, joka jumppaa joka ikinen matikan tunti vähintään. Meillä oli jumppakissatauko. Tää on tosi söpää.
Ei. Mä osaan sen vieläkin tyli ulkoa. Musta tuntuu silleen, että sillä mä en ole ikinä mun mielestä tehnyt tunnin, mitä ei saisi pelata tai mitään. Me ei käytetä tietokoneet melkein sitä yhtään. Me ollaan vaan sillä, että tässä on paperi, kynä, taululle kirjoitetaan teksti, kirjoita se. Et me ei käytetä oikeastaan tietokoneita yhtään. Meillä on ne, me saatetaan välillä käyttää, mutta ei sillä ei oikeastaan yhtään. Joo. Me ollaan hyviä lapsia. Wow. No, meillä välillä, jos on siis nuo tietokoneet, niin heti kun opettajan silmä välttää, niin siellä on heti joku miinaharava tai joku pasianssi. Mitä nyt ei olla bännätty näiltä koneilta? No hyvä. Niin. Toinen mikä meillä oli myyräpeli. Mä en muista, että oliko se tietokoneelle asennettu. Silloin kun Hatsalassa oli vielä tietokoneen luokka. Niin joo, mä tiedän. Se on tosi ancient. Joo, siis on se siellä nykyäänkin. Sitä ei vaan käytetä muuhun kuin tohon peliohjelmointivalinnaiseen aika lailla. Joo, meillä oli siellä useampiakin tunteja, mutta matikassa taas. Mä en muista, että oliko se levyllä joku peli. Mutta joku semmonen, että siellä on myyrä. Ja sit sen pitää, oliko se, että se keräsi jotain jalokiviä tai jotain. Ja sitten se jotenkin siihen liittyy matikka. Ja sit siellä on jotain ihme muita otuksia. Mä en muista, se tuntuu jotenkin semmoiselle fever dream tyyliselle koko se muisto. Mut sitä kanssa hyvin usein, jos oli matikkaa, niin pyydettiin tai kysyttiin, että onko meillä nyt myyräpelitunti tai jotain. Joo. En muista, että onko siitä ikinä ollut puhetta meillä. Ei varmaan. Siis siinä oli oikeesti varmaan 2 pikseliä siinä screenillä, kun se laittoi pyörimään. Mä uskon, että se on enää kauhean nykypäivän asia. Voi olla. Nyt toikin on jännä, koska ei meillä ole hirveästi ikäeroa. Niin, 2 vuotta vaan. Niin. Mut silti asiat on eri tavalla. Jep. Surullista. Haikeaa. No en tiedä. En ole nyt ihan varma, onko semmoistakaan. No, jos mennään sitten tuohon haikeuteen, niin onko teillä jotain huonoa muistoa sitten, tai jotain pahin mahdollinen muisto, mikä teiltä löytyy, jos kehtaa sanoa ja jos ei herätä hirveästi mitään traumaperäisiä tunteita itseensä? Joo, siis joskus vitosella, siis kun meidän luokka oli ulkona, me pelattiin hippaa kesällä. Sitten kun meidän koulun pihalla on tosi monta viemäri semmoista, niin semmoista viemäri... Kontto. Joo, semmoista. Niin sitten mä kompastuin johonkin, mä en muista yhtään mihin mä kompastuin. Niin sit mä polvi eellä liuvuin yhdellä polvella siitä. Ja mun koko polvi oli ihan veressä, se aukesi. Se oli kiva reissu sitten kotiäitille, silleen, mulla on tässä tämmönen, että moi. Yllätys! Yllätys! Au. Se sattui. Varmasti. Oliko se vielä asfaltilla? Oli. No niin. Ja sitten se oli aivan ihanaa, kun meidän opettaja vei mut sinne opettajan huoneeseen siivoamaan se. Sillä se oli tosi ihanaa. Varmasti. Joo. Itelläni pahin on ollut se, kun uuden vuoden jälkeen jotkut oli ottanut mukaan ilotulitusraketteja kouluun. Onks? Ja niitä vaan räjäyteltiin sitten siellä koulun pihassa. Ja siis yksi meinasi räjähtää parin oppilaan jalkoihin ja yksi ulkopuolinen pyöräilijäkin meinasi joutua tällaisen asian kohteeksi, että kun ne heitteli niitä vähän holtittomasti ja se pyöräilijä oli just ehtinyt ajaa siitä ohi, kun se räjähti siihen kadulle. Ja joo, sen takia mua aina ahdistaa uutena vuotena mennä kouluun nykypäivänäkin. Joo, siis meillä puhuttiin ton jälkeen koulussa yli viikko siitä asiasta, että, sillä, että näin ei tehdä.
Et sillä, joo. Mutta se ei ollut vaan se yksi kerta. Ei ne oppinut siitä, se oli ensi vuonnakin. Ohi. Tai seuraavana vuonna, ensi vuonna. Joo, ja eikö sitä tehty niinku muissakin kouluissa? Kyllä. Ja tää on siis ihan käsittämätöntä, että toi pitäisi olla niinku päivänselvä asia, että tossa voi sattua. Mut sit siitä ei vaan niinku välitetä. Niin. Jep. Ja sitten, että kun lapsia, niin ei myöskään ole ehkä niin isoa kokemusta, koska 18-vuotiaat on, tai niin alle 18-vuotiaat ei edes saisi räjähtää ilotulituksia. Niin sitten semmonen, että jos joku menee väärin, niin niille itselleenkin voi sattua jotain. Siinä voi sokeutua, kuuroontua, tulla pysyviä vammoja. Niin joo, se ei ollut kovin mukavaa aikaa aina uuden vuoden jälkeen, koska sitä saattoi kestää jopa niin kuin montaa viikkoa, ehkä jopa kuukausi. Mä en tiedä, mistä ne haki niitä, mutta jostain ne vaan sai niitä. Itellä oli varmaan se, kun mä olin kasilla ja joku oli Jodelissa uhannut niin pommittaa tai tuoda pommin Hatsalaan. Ja sitten se oli kans Minariin. Ja sitten seuraavana päivänä mä kuulin, että se oli kans niinku, oliko se Pyörös se toinen? Onko Pyörös yläkoulu? On. Joo. Et se oli, me tultiin, oliko se yli 8 kouluun, ulkona oli pimeätä, koska oli talvi. Meillä oli äikkää ja sitten yhtäkkiä opettaja laittaa oven kiinni ja niinku lukkoon ja sitten olen se, että okei, tää nyt on vaan tämmöstä. Mut sitten se sanoi, että kun joku oli kaivamassa puhelinta tai jotain, niin sanoi, että nyt ei puhelimia ollenkaan, että ei minkäänlaista. Ja sitten ollaan vaan se, että mikä homma, että niinku, joo, puhelimia ei tunnilla, mutta niinku, haloo. Sitten kun se oli äikän tuplatunti, niin ei eka ihmetelty, että minkä takia me oltiin siellä niin pitkään. Mutta sitten kun meitä ei pääsetty sieltä pois, niin sitten siinä alkoi tulee paniikki, että mikä homma tää on. Ja sitten joku kysyi, että niinku, onko tää joku pommiuhkaus. Ja se opettaja ei vasta siihen suoraan, vaan se niinku, keskittykää niihin tehtäviin, että ei tässä ole mitään hätää. No toi on pahin asia, mitä olisi voinut tehdä tuossa tilanteessa. Niin. No niinpä. Mut sit ollaan kaikki ihan paniikissa, että ei kettu, että niin tässä oikeasti voi käydä pahasti, entä jos joku on tuolla. Sitten me nähdään, että poliisiautot tulee. Ollaan ihan paniikissa kaikki. Ja sitten mä en muista miten pitkä koulupäivä se oli, mutta vasta niin kuin viimeisellä tunnilla saatiin lähteä niin kuin sille seuraavalle tunnille. Et me oltiin siellä luokassa ja totta kai puhelimia ei saanut käyttää, koska sit olisi kaikki sitten mennyt tukkoon ja sit poliisille ei olisi niinku tullut tietoa ja tällaista näitä asioita. Mutta ihan kauheassa paniikissa oltiin. Mä niinku uskon ton. Sitten niinku, meillähän joskus sanottiin koulussa, että siis kesäloman aikana jotkut siis hatsalalaiset, siis kun meidän koulussa on silleen niinku 3 pihaa, se niinku ylä-, keski- ja alapiha. Siinä keskipihalla on semmoinen niinku pieni leikkimäkki. Sinne ei saa niinku mennä, mutta se on niinku tehty puusta ja se on siellä. Niin kesäloman aikana jotkut hatsalalaiset oli yrittänyt polttaa meidän koulun sillä, että ne oli laittanut niinku jonkinlaisen niinku köyden siihen koulurakennukseen, siihen leikkimökkiin. Et ne olisi ekana polttanut sen leikkimökin ja sit sitä narua pitkin se olisi polttanut meidän koulun. Ja sitten just kun sinne tuli niinku jotkut aikuiset kautta poliisit, niin sitten ne oli jo niinku juossa, niitä ei ollut niinku missään näkyvissä. Et niinku, me ei olla niinku ihan 100% varma, että keitä he oli, mutta meillä ollaan sanottu sillä, että ne oli jotkut hatsalalaiset. Joo, mä voin uskoa ton, koska siis mä oletan, että tää on nyt se sama kesä, kun mä olin 9-luokalla ja päästiin päättötodistuksella sitten pois sieltä, niin silloinhan Hatsalan, oliko se nyt poikien ulkovessa, niin Joo. oli sytytetty tuleen. Joo. Just, että voin niin kuin uskoa tuon tarinan, että on ollut hatsalalaiset Joo. asialla. Semmoista Hatsalalla. Joo. Mitenkä siellä aina niinku tapahtuu jotain? Aina jos on jotain koulun liittyvää, niin se on siellä. Hatsalalla on tämmönen omanlainen maine ja niinku, onneksi me ollaan oltu kuvisluokalla, että me ollaan Niin. silleen ollut eristyksessä niinku tästä muusta massasta. Se Mutta voi niinku, olla myös yksi syy siihen, että ollaan vähän eristetty. Siellähän Joo. siis joka viikko tyyli oli joku ikkunarikki tai poltettiin Niin. roskiksi ja yhdellä henkilöllä oli kerran bensakanisteri mukana koulussa. Mitä? kasuaali. Joo, siihen puututtiin aika vakaasti. Joo, mä uskon. Ja siis niinku,
mullahan on joka viikko siellä siis 3 tunnin kotsan tunti, että aivan ihanaa. Joo. Mulla on noista huonoista muistoista vielä kun no se kuvisluokka oli valmiiksi jo semmonen kumma muille. Ja sitten kun mä aloin ysiluokalla tulemaan kaapista ulos ja oli just silleen enemmänkin, että mä olen niin kun, osa sukupuolivähemmistöä, niin siitähän etenkin niillä fyke-tunneilla, kun oli niitä muita paikalla, niin siitähän nousi on kauhea halapalo. Joka ikisellä tunnilla tuli jotain niin kuin transfoobista jonkun suusta. Ja sitten enhän mä voinut reagoida siihen, koska aina kun mä puolustin itteeni, niin sitten tämä meidän opettaja sanoi mulle, että mun pitää rauhoittua. Mitä? Ja sitten se meni niin pitkälle, että muthan siis mulle uhattiin tehdä pahaa. Ja no siis mut uhattiin tappaa sen takia. Ja sitten vasta se opettaja ei siihenkään reagoinut, mutta 2 mun luokkalaista, jotka oli siinä samassa ryhmässä, tuli sanomaan, että tää ei ole enää ok, että tää on jatkunut niin pitkälle ja tää meni jo nyt täysin yli. Niin me lähdettiin sit yhdessä meidän luokanohjaajan luo ja sanottiin, että tätä on jatkunut jo koko vuoden, että tälle on pakko tehdä jotain. Ja sitten tää otti se meidän luokanohjaaja oli niin ihana, se otti sen todella vakavasti ja meni heti puhumaan siitä näiden uhkailijoiden opettajalle. Ja sitten jo seuraavalla viikolla meillä oli jo selvittely. Ja sitten se meni siihen, että tämä uhkailija siirrettiin toiseen ryhmään. Että se ei ollut semmoista, että mun olisi pitänyt vaata tai jotain. Että mun asia otettiin tosi hyvin vastaan, joka on myös tosi hyvä muisto. No se on hyvä, että edes jokin, että joku tuli just sillä tavalla, että tämä ei ole oikein, että tämä pitää loppua nyt. Joo, on. Ja siitä tuli kanssa toinen hyvä muisto on, että meidän luokka oli tosi kaikki oli mun puolella siinä. Ja sitten me alettiin käyttämään tämän uhkailijan nimeä kirosanana. Et sit kaikki oli tätä ihmistä vastaan. Ja mä muistan vielä meidän viimeisiä päiviä yläkoulussa. Meillä oli just fyke-tunti. Yksi meidän luokkalaisista oli onnistunut pääsemään sinne, missä tehdään kuulutuksia. Niin hän siellä jotain sanoi, että hän haluaa toivottaa kaikille hyvää lomaa ja kaikkea tällaista. Ja sitten oli PS. Tämä ihminen sanoi tämän nimen, että sun pitäisi alkaa käyttää deodoranttia, koska sä haiset tai jotain tämmöistä. Toi on oikeesti. Se oli tosi söpöä. No hyvä. Et vaikka mä en puhunutkaan kauhean monelle sieltä mun luokasta, niin silti, että he piti mun puolia kuitenkin tossakin tilanteessa. No se on hyvä, että sua puolustettiin ja silleen, koska tommonen, jos jollekin tapahtuu toi, niin se ei ole yhtään ok. Et silleen, jos jollekin tapahtuu silleen, menkää opettajalle, menkää luotettavalle aikuiselle ja just olkaa just silleen, että hei, tää pitää loppua nyt, koska se ei ole kenellekään ok. Ja silleen että harmi just, että sulla on tapahtunut sillä. Tässä oli tämän kerran Nuori Kuopio podcast-episodi. Kommentoi alas, mitkä on sun parhaimmat tai kauheimmat muistot yläkoulusta. Ja seuraa meitä Instagramissa, YouTubessa ja ehkä jopa myös TikTokissa hamassa tulevaisuudessa. Tämä oli tässä. Bye! Bye.